Jaha, mitä kautta? We are. But we cannot release your son just yet. Believe me when I tell you it's for the best. This is the woman in the mask who's done nothing but lie to me. Sam, out of curiosity, how's it doing at the moment? Before I answer that, something wrong? When I hook up my BB, I see things. Okay, what kind of things? Like a face, someone I don't know, calling to me. There's this room too, with other people talking, but I can't make out the words. Lead through effect. Didn't I warn you about this? You're mistaking the BB's memories for your own. They're false flashbacks, nothing more. Let me explain. A BB is harvested from its steel mother at around 28 weeks and placed in a pod. To be clear, this is before it's even born. The procedure halts its development. But even at 28 weeks, its sensory systems have matured enough to process external stimuli. It is more than capable of encoding this information into memories, which can bleed into yours via your connection. So who's the man I saw? Someone from the medical team, maybe? Or a BB technician? Does it matter? The BB has been in circulation for a while now. It's been handled by a lot of people. How should I know which one made an impression? Because you're the expert. No one's an expert, Sam. BBs were developed decades ago in secret. They're your quintessential black boxes. We may use them, but we don't truly understand them. Believe me, I've been trying to learn. All of the old records are gone. If I find anything out, I'll tell you, all right? Dead man's honor. Dead man's honor. Selvä. Sam, check the delivery terminal and review the list of orders. Eteen. Joo, ei mennä tonne sitten. While you're resting, I ran some network diagnostics. Corellian monitoring and holographic systems are nominal. Unfortunately, our printer is offline. Mm-hmm. I know. After all the trouble you went through to bring us those materials. This one's on us. We ordered a part a while back, but it never arrived. Yeah. The printer needs it to communicate with the chiral network. Mules must have snatched it, caught that porter en route or something. If I'm right, they'll have taken it to their drop site, which is smack dab in the middle of their territory. Don't suppose you'd be up for stealing us our property back? Can't think of anyone more qualified than you. No, itse asiassa. Kyllä mua kiinnostaa. Ai kun se onkin täällä näin, mun ei tarvi lähteä tuonne takaisin, mistä mä tulin vaan. Voin edetä pelissä. Kätevää. Näkee vähän ehkä noita maan muotoja paremmin. Okei, eli ne on pöllinyt ton printeriin ja se täytyy viedä takaisin ja se painaa 30 kiloa. Eli aika paljon. Restrictions lifted. Komeeton maiseman.
bring stolen shipments home with them. Find the post box, steal back the cargo. Simple as that. Miksi tuo on hirveä kasa? Remember, Sam, before you approach the mule drop site, we recommend you use a watchtower to confirm the location of the post box containing our cargo. Liikkuva ankkuri. Siellä on yksi tyyppi. Okei, nyt mä näen mihin. Nyt se tulee tänne, tähän suuntaan. Se on kyllä isompi tippu kuin mulla. Tuolla näkyy ainakin joku torni. Tuossa on superruohoa, joka piilottaa meidät.
Miten mä? You've been spotted by a mule. Find somewhere to hold. Look around and trust your instincts. Tää. Mä vaan irtoon näitä tavaroita jatkuvasti. Se ei antanut tossa mulla... Oh, siellä tulee toinen. Ylös. Mä oon vaan nyt vähän hermossa. Räjähtelee noin keihän. Jaha, se tietää missä mä oon. Ei varmaan tänne tuu. Mä pääsin sen taakse, mutta tähän ei tullut mitään niinku... Okei, ilmeisesti tämä kaveri ei kestä hirveän kauan irrotettuna puvusta. Näin on ihan kohtuu pitkää kantomatka noissa näyissä, että nämä ei ole aivan Metal Gear Solidin kaltaisia supersotilaita, joilla on 20 metrin näkyvyys. Kuulevat ja näkevät 20 metriä.
Okei, jos mulla on tää, niin mun täytyy oikeeta hiirennappia pitää pohjassa. Eikä vaan painaa. Tosta tulikin mieleeni, että hold down, toggle. Pistetään toggle päälle nyt. Niin, niin tää. Mun täytyy vaan kerran painaa. Niin. Okei, joku käytti mun ladderia. Siinä on yksi tyyppi selin. Kuvittelin, että jos mä tästä hiippailen takaa yli. Ei ehkä näe mua. Ja sitten samaa reittiä takaisin. Hippaamaan 100 kilon kantamusta pois. Okei, tää on ehkä jonkinlainen tuttu hiippailutehtävä tutoriaali, että tälleen itse asiassa pitäisikin mennä sitten. Niin. Stamina kuluu. No joo, ymmärrän. Okei, ne on nyt perässä. Mennään töppöstämään toisen eteen, niin ehkä me täältä selvitä. Tuo liike saattaa ehkä paljastaa, mutta en tiedä. Välttämättä on niinku. Hardass. On siinäkin pelaajan oma nimi. Se on aika jännä, nää itse asiassa keräili automaattisesti munkin kamoja, että niinku oikeesti yrittävät lootata. Ladderia mä tarvin kyllä itse. Okei, eli Sherlockerista ei saa takaisin karkoa. Selkeästi merkki siitä,
että kannattaa poistua paikalta mahdollisimman nopeasti. Mules. Damn addicts chasing a cargo high. Shame we gotta deal with their bullshit at all. Back in the day, AI did everything. Deliveries were handled by unmanned vehicles and drones. All we had to do was sit back and let them work. It was revolutionary. Damn near singularity. No reason for it not to take off. Singulariteettiteknologia. People didn't like it when we took the human element out of the service industry. Uh-huh. So, after some consideration, we put it back in. Made jobs no one really needed and gave them to folks who couldn't live without them. And from there, it snowballed. Now we got cults of cargo-chasing crazies who get off on hijacking shipments. Jackal's always on the lookout for the next order. Make sure you're not him. Ymmärrän. Tää jolla jonkin verran niinku tämmöstä kritiikkiä teknologiayhteiskuntaa kohtaan. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Jännittäviä hetkiä tavaroiden kuljetuksen parissa. Suomen posti kiittää. Decontaminating suit. All hands keeping up. Welcome, Sam Porter Bridges. Special device. Connection level. It seems your connection level is increasing. As your connection level increases, larger quantities of resources will be made available to you at our facilities. Okay. Mielenkiintoista. British Guard Makho. Ymmärrän, eli tää kannattaa oikeesti, niin tää lastien vienti saa kaikkea kivaa sitten. See you around. Good work. New order available. Sorry to push you through so much trouble, but trust me, it'll be worth it.
Kyllä, kyllä. Uskotaan. Excellent. The unit doesn't have a scratch on it. Never doubted you'd come through for us. Siitä, että se vietiin muuleilta. Sam, how are your shoes holding up? Not too well, I imagine, conditions being what they are out there. Nothing ruins your day like shoes falling apart while you're on the job. Carry on like that and it's only a matter of time before you injure yourself. I've arranged for boots to be added to your supplies. Bridges standard issue, so they ought to fit you fine. You should always carry an extra pair. But if you forget or run into trouble, you can fabricate another via a terminal at one of our many facilities. See you around. Congratulations, Sam. I understand you now have access to a chiral printer, an extraordinarily useful device that can only function because of the manner in which our network utilizes the beach, enabling us to transfer hetkinen, massive siis volumes of data. Te siirrätte tietoa tuon puoleisen kautta. Such transfers would take hours, if not days. Some have speculated that the chiral network might, in essence, be a time machine, that it is transmitting data into the past. Suffice it to say, we have yet to fully grasp the fundamental nature of the network and the beach which we have come to rely on. One might liken our relationship with it to that of primitive man's with fire. Is it useful? Quite. Is it dangerous? Undeniably so. Nevertheless, we have decided that the reward outweighs the risk. Furthermore, as the BTs okay. are linked to the beach, it stands to reason that further study and experimentation could be of considerable benefit. The same could be said regarding you, of course. Rest assured, I will keep you apprised of what I learn. You have my word. PT-alue. Mitä mun vanhat matskut on täällä? Niin no joo, totta. Saattaa joki viedä alavirtaa. Okei. Siinä on PT. Se lähti toiseen suuntaan. Voinko mä mun
kakalla häntä niitä. Nyt mä heitän vaikka tohon suuntaan. Okei. Okay. Okei, okay, toi ei ollut hyvä merkki. Okei, mä en voi heittää granaattia pitää hengitystä samaan aikaan. Seiko. Ei ole kivaa. Vaikkaa. Sitten missä pippuri kasvaa. Tiedän, että tää ei oo kiva PP, mutta nyt ei voi mitään. Vain ne jätevät jahtaa meitä. Rauhoitu vaan, kaveri. Ei se ollut, mutta se oli vaan paha auta. Maasta ei todellakaan tullut. Vainajien käsiä, jos haluat vetää meidät. Breathe easy, Sam. You're clear of VG territory. The Death Stranding's to blame for all of this. The Gazers, the fall of America, everything. It warped the world beyond recognition. Humanity had to scramble like rats fleeing a sinking ship. But there's nowhere else to go. There's no future living like this. If we're to survive, we need to find another way. A way to overcome the BTs. The Death Stranding, the whole damn mess. Kuolema on rikki. Vähän väsynyt. Pipi rauhoittu tosiaan. Good morning, Sam. Noniin, pistääs kokat pois päältä. Vessassa käymällä saa granaatteja. Selvä. Ride with Norman Reed.
Glad to see everything's in good working order. The latest in our line of EX grenades. I give you the number 2. Pissagranaatti. As you may have surmised, this model was produced with various extracts refined from your fecal matter. I suspect that your regular consumption of cryptobiotes has led you to excrete certain compounds that may prove especially effective against BTs. If you would like us to produce more, you need only furnish us with the requisite raw materials via your private room's toilet. I look forward to your feedback. Kakka homma, mutta tulipa tehtyä. Moderni pölynimuri. Crystals for us? These crystals only form in places with elevated chirillium levels. Which makes me wonder if expanding the network had something to do with it. Damn, son. That is a lot of crystals. Maintenance and R&D will both get their fill, looks like. Sillaan. Excess chiral crystals can be deposited at any facility. They'll be added to the stores held on site. These local stores include materials that you can draw upon to fabricate equipment as needed. Erinomaista. Skillet handleri. Oh, before I forget, this is for you. Okay, mikä se on? That's container repair spray for patching up cargo containers. Good for dealing with timefall degradation and all that. Useful stuff if you and your cargo have been through the ringer. We've added it to your supplies list, so it's readily available if and when you need it. Limitti silta vaan vaatii metalleja hirveesti. Näin mä käsittäisin. Thank you for your contribution. Beginning scan. Have a pleasant journey. Tämä tarkoittaa sitten, että niitä ei tule pistämään ihan mihin tahansa. Make your way to the designated construction area for the bridge. The foundation should already be in place. With your help, we'll have the thing finished in no time. There should be a terminal nearby. Access it to submit additional materials. Sam, looks like you found the site. There should be a terminal nearby. Access it to submit additional materials. Life easier for a lot of people. You can be sure that every traveler and porter who passes that way will put it to good use. Keep an eye out for other spots that could do with another well-placed bridge. Sam, got a new order for you. Mm.
tää näyttää aika putkijuoksulta. Tää on kyllä melkoinen puoli tämä tyyppi. Beginning scan. Have a pleasant journey. Oh, liikaa lastia. Liikaa lastia. Come on. Liikaa lastia. Tykkään. 120 kiloa. Saa vähemmän laikkeja kuin ilmeisesti jos itse toimittaisi, mutta silti sitä arvostetaan. Vanhan maailman kissakuvia. Noniin. Windfarm on edessä. Voisin periaatteessa käyttää niin köyttä laskeutumiseen, mutta... Tämä on hirveesti metalleja. Farcom cargo. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa. Strong wind, okei, selvä. Lyödäänkö vetoa, että täällä metsässä on PV-tä? Ihan varmasti. Näitä voisi ehkä palaa takaisin tulomatkalla taas keräällä. Eihän näitä voi tähän niinku mitenkään sitten jättää. Mä sanoisin, että mä pistän köyden tähän näin alas ja tosiaan niinku... Me vedän tästä jyrkänteestä vaan. Ai niin, itse se ei... No niin, nyt näyttää paremmin. Hehe. Someone's happy. No niin.
Tää ei nyt palaa paluumatkaan kyllä yhtään. Se tää ei yhtään auta, mutta... Jos ei jatkossa tiputtais mistään korkealta, niin se voi olla ihan puena. Okei. Okay. Ei tarvitse ottaa vahinkoa. Varovasti, varovasti. Mulla oli niin hyvä idea tossa. Ei se, ei se. Tätä on tuolla. Okei, oikealla ja suoraan edessä. Jos ei se onnistu, niin ollaan lirissä. Hakkaa. Sanoin valmiina. Täytyy muistaa, että mä en pysty niinku pidättämään hengitystä, jos... Tää kestää vaan 5 sekuntia. Veija! Ei taas, ei taas, ei taas, ei taas, ei taas. Ja nyt mennään sitten taas. Se on palas. Ei oo palas, se on. Okei. Okay. Tämmös on hieno asia, että siis miten ne on tehnyt tän näin dynaamiseksi. Okei, se oikeesti näköjään pöysi. Pissaaminen kannattaa. No jäi, se on ottanut olumaan.
Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. Weapons detected. All weapons will be locked until departure. Cargo verified. Thank you. Tuli farmi. Tää näyttää menekin yhtä huonolta nyt kuin Snake Phantom Painissa. Tai väärä Snake siis. Delivering cargo. Thank you. With this unit, we should be able to power the distro center via the chiral network. Other places too, if it works. Here's hoping the UCA can put our electricity to good use. Mind if I have a look? Great. Everything's in order. I appreciate it. %55 kunnossa. Okay. B-luokan toimitus. All we need now is a connection to the chiral network. Go for it. Resource and every structure you build consumes it. However, as you increase your connection level, the bandwidth available to you will increase as well. Generaattoreita voi tehdä. Kummituksen merkkejä.